tehnyt silleen, että kun mulla on ollut maanantaina tässä tää opetus, niin sit mä oon käynyt niinku salilla tekemään käsipäivän silleen kaiken muun tasoittamiseksi. Mut jotenkin tänään kun oli työpäivä ja sitten oli vielä tää, niin sitten kun mä en ollut niinku yhtään kotona, niin tänään nyt ei vaan lähde. Niin joo. Menen sitten joku muu päivä, ehkä tyyliin keskiviikkona. Nyt menen vain kotiin ja alan tekemään makaronilaatikkoa. Yeah! Ehdin editoida aika pitkälle mun vlogia. On kivaa katsoa niitä pätkää oikeesti ahkonit vaan niinku. Mä en tiedä niinku onko se tyhmää, mutta mä oon vaan ihan silleen niinku I love being cringe, I love being nerdy. Se, että mä rediscoverasin niinku animen ja mangan ja tän mun weeb-puolen koronan aikaan, niin on ollut niinku ihan ihmisen parasta aikaa. Ei kiinnosta, vaikka muut vois ajatella, että se on jotenkin noloa tai kringeä tai jotain, niin on ihan sama. Tää on oikeesti niinku asia, mistä mä tykkään ja mikä antaa mun elämään niin paljon positiivista sisältöä. Eli suosittelen kaikille, kyllä. Embrace the cringe. Nyt on keskiviikko ja matkaan kohti töitä taas vaihteeksi. No niin, se oli siinä. Huomenna olin menossa opettamaan. 11 alkaa. Ja ajattelin tässä käyttää bussin odotusajan hyödyksi, niin sitten on sarjat huomiseksi, millä opettaa. Kahvilassa oli siis joku äijä, niin sitten nyt stalkkasin. Mutta se siis melkein koko sen ajan, kun mä olin tossa, niin tuijotti siis tyhjää Word-dokumenttia. Ja sitten mä vaan niinku katoin sitä ja olin silleen, well if that ain't the vibe. Että niinhän me kaikki. Mä oon niin ylpeä itsestäni, mä vihdoinkin pääsin salille. Tai sain vihdoinkin raahattua itseni salille. Mä en oo siis käynyt melkein kuukauteen salilla, koska mä oon ollut niin paljon opettamassa ja töissä ja mitä näitä nyt on, niin nyt vihdosta viimein pääsin sinne ja nyt mä käyn kaupassa ja haen mun paketin ja sitten menen kotiin ja syön jotain ja sitten chillailen ennen kuin lähden balettiin ja ai että ihana vapaa päivä kyllä tuli tarpeeseen, niin joo, semmoista mun torstaihin tänään.
tulin nyt takaisin kaupasta ja siis katsokaa mitä ostin. Siis mä ostin keltaisia kiivejä nyt. Niinku, tää on todellista luksusta. Koska joo tosiaan siis nämä 4 kiiviä oli siis melkein 5 €, joka on siis joo. No, mutta tässä oli nyt mun herkkuostos tälle päivälle, että en voi muuta sanoa kuin, että on kallista, mutta ne oli nyt sesongissa, niin päätin ottaa keltaisia kiivejä. Saa ja pitääkin nauttia koko rahan edessä, kun ne syön. Todella tiellä. Mutta eipä sille varmaan voi mitään. Vai? Yes. Ai? Linda. Röyhelyä. Mulla on niinku ois periaatteessa tää, jonka mä voisin laittaa niinku puoliksi ja tehdä siitä niinku yhden pitkän palon. Sitten mulla jäis vielä se toinen lahje niinku silleen käyttämättä, että jos mä haluun. Kun mä vähän jännittää nyt tän silleen tuominen. Mutta kyllähän mulla jää sit vielä se toinen lahje, jos mä haluun tehdä jotain. Niin ehkä mä testaan.